Wagner-pomo Jevgeni Prigozhinin mukaan Venäjä on hyökännyt Wagnerin taistelijoita vastaan ohjuksilla. Prigozhin on noussut aseelliseen kapinaan Venäjän sotajohtoa vastaan ja on vannonut kaatavansa maan sotilasjohdon. Prigozhin myös väittää saaneen haltuun sotilaskohteita Rostovissa ja hän kommentoi tänä aamuna kapinaa seuraavasti. Находимся в штабе. 7:30 утра под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету. Санитарные борта уходят, проблем нет. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в 3-4 раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в 10 раз меньше, чем говорят по телевизору. Санитарные потери в день составляют некоторые дни до 1000 человек. Это убитые, без вести пропавшие, раненые и так называемые отказники, которые отказываются не потому, что они струсили, я уже говорил, а потому что у них выхода нет, боеприпасов нет, управления нет. Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию. Mitä nyt siis tarkemmin tapahtuu? Meillä on puhelimessa puolustusvoimien entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri. Hyvää päivää, Pekka. Päivää. No kerro, mitä Venäjällä tapahtuu tällä hetkellä? No, kuvahan nyt ei vielä täysin selvä, mutta tässä on taitaa selvää, että suurin Putinin vallan kyseenalaistaminen hänen valtakaudellaan on selkeästi tapahtunut, että on otettu haltuun, näyttää siltä, että on otettu haltuun suurehko venäläinen kaupunki, joka on merkittävä sotilaisen ponnistelujen kannalta, ja kyseenalaistetaan ei siinä enää Putinin valtaa, vaan asevoimia, mutta käytännössä se tarkoittaa myös, että Putinin valta-asema siinä horjuu. No missä päin Venäjä ja Prigozhinin kapina nyt siis näkyy? No nämä tiedot ja sosiaalisessa mediassa esiintyneet videot niin osoittaa, että hän on ottanut haltuun Rostovin, joka on siellä eteläisessä Ukrainassa. Merkittävä yli miljoonan ihmisen kaupunki, jossa on eteläisen sotilaspiirin esikunta ja ilmeisesti myös esikunta, mistä johdetaan noita Ukrainan vastaista operaatiota tai sotaa. Ja se on tietenkin, Prigozhin sanoi, että operaatiot jatkuu normaalisti Ukrainaan vastaan, mutta kyllähän tämä väistämättä vaikuttaa sitten siellä sodan käytiin Ukrainaankin jossain vaiheessa. Niin. No mitä Prigozhin tavoittelee tällä kapinalla? No Prigozhinilla ei ole kauheasti vaihtoehtoja, että tämä vastakkainasettelu niin kuin asevoimien johdon puolustusministeri Soikun ja asevoimakomentajan kerran Gerasimovin kanssa on jatkunut jo kuukausia ja kiihtynyt vaan. Ja nyt sitten tuli tämä vaatimus puolustusministeriöstä, että Wagnerin joukkojen pitäisi alistua puolustusministeriön johtoon. Ja Prigozhinin asema perustuu Venäjällä siihen, että hänellä on tarjota näitä aseellisia joukkoja Venäjän palvelukseen. Jos ne otetaan häntä pois, niin sitten hänellä ei oikeastaan yhtään mitään. Niin hän on nimittäin todennut, että tässä on sitten kaikki tai ei mitään ratkaisu, että hän yrittää turvata asemansa sillä että käyttää tätä sotilaallista voimaa, kun hän, niin kauan kuin hänellä vielä on käytössä. Okei. No Prigozhin on sanonut muun muassa New York Timesin mukaan, että Wagner menee loppuun saakka Venäjän sotilasjohdon syrjäyttämiseksi, niin mihin tämä tilanne saattaa sitten äityä? No kyllähän tämä tietenkin, jos tämä joukot pysyy uskollisena Wagnerille ja tämä muuttuu aseelliseksi taisteluksi, niin kyllähän se on merkittävä. Sinällään en usko, että Wagner olisi kauheasti mahdollisuuksia. Heillä on joitakin kymmeniä tuhansia taistelijoita, kun taas Venäjän sisäisen turvallisuuden joukot on niin kuin melkein kaksi kertaa isommat kuin asevoimat. Mm. Eli siellä on tärkeimpänä nyrkinä tämä kansalliskaarti, no, yli 300 000 sotilaan kansalliskaarti, joka on niin kuin raskasti aseistettu sisäisen turvallisuuden joukko, joka ei ole juurikaan osallistunut tuohon Ukrainan sotaan, jolloin sillä on niin kuin voimaa, tosin sen voiman keskittäminen tietenkin kestää aikansa, ja ne ei ole sotakokemuksia omaavia joukkoja, mutta kuitenkin kyllä niin kuin ylivoima voidaan saavuttaa ja Prigozhin voidaan sotilaisesti aseellisella voimalla lyödä, jos tästä tulee tosiaan taistelu, mutta se voi olla pitkään verinä. Niin, no onko Prigozhinilla siis mitään mahdollisuuksia onnistua, jos tiedetään, että kuitenkin joukot on tätäkin paljon pienemmät kuin mitä esimerkiksi sitten Venäjällä muuten?
No avainkysymys on siinä, että mitä ne johtajat tekee, että johtohan on ollut yllättävänkin hiljaa toistaiseksi aseellisten joukkojen ja voimaministeriöiden johto, niin ei ole kauheasti kommentoinut asiaa. Jos he lähtee Putin taakse, mä kyllä uskon, että he lähtee Putin taakse, niin en jaksa uskoa Prigozhinin mahdollisuuksia, vaikka sillä on tietoa, että niitä joukkoja olisi lähtenyt jo etenemään muihinkin venäläisiin kaupunkeihin. Mutta Putin on vuosikymmeniä rakentanut tätä sisäisen turvallisuuden järjestelmää niin, että hän pysyy vallassa. Ja uskoisin, että pääosa joukoista ja johtajista pysyy hänen takanaan, jos hän vain osoittaa päättäväisyyttä. Joo. No mitä tämä tilanne tarkoittaa Ukrainan vastahyökkäyksen kannalta? No sinällähän tässä olisi otollinen tilaisuus, jos siellä lähtee taistelut käyntiin, jos Prigozhin antaa periksi ja Wagnerin joukot on uskoisia hänelle ja siellä alkaa aseellinen kamppailu. Ja se sitoo Venäjän asevoimia merkittävästi ja heikentää mahdollisuuksia johtaa operaatioita siellä rintamalla, kun jos taistelujen johtava päämajakin on esikunta on Wagnerin hallussa, niin kyllähän siinä olisi otollinen tilaisuus Ukrainalle nyt iskeä, koska sillä rintamajoukossa varmasti niin kuin epäselvyyttä rupeaa olemaan sitten, että mitä tässä pitäisi tehdä ja kauheasti ei ole reservejä tulossa avuksi, jos Ukraina pääsee läpimurtoon. Niin, saattaako Ukraina saada läpimurron? No sitä nyt on tuossa tosiaan jo useita viikkoja yritetty, ja sehän on jotenkin haastavaa sen takia, että siellä on niin mittavasti venäläiset on linnoittanut niitä puolustusasemiaan ja pannut miinotteita ja varautunut tähän hyökkäykseen hyvin, että tähän asti se hyökkäys on hidasta, mutta toisaalta pitää muistaa, että suuri osa Ukrainan tähän hyökkäyksen varaamista reserveistä on edelleen irti taistelusta, että kyllä heillä on vielä voimaa niin kuin, aloittaa niin kuin pistää iso jyrä päälle, jota vielä toistaiseksi ei ole laitettu. Että voisi olla mahdollistakin, jos niin kuin Venäjä rupesi tässä vähän joksikin aikaa rakoilemaan. Joo. No Donin Rostovissa sijaitsee ilmeisesti Venäjän suurhyökkäyksen keskuspäämaja, niin mikä sen merkitys on, että Wagner on ilmeisesti nyt ottanut tämän tukikohdan sitten haltuun? No se on just, että toistaiseksi niin Prigozhin väittää, että hän ei putu millään tavalla näihin Ukrainan vastaisiin operaatioihin, että ne pystyy jatkaan toimintansa normaalisti, mutta jos ruvetaan sitten käymään kovaa aseellista taistelua Wagnerin joukkojen, Venäjän sisäisen turvallisuuden ja asevoimien joukkojen kanssa, niin kyllä se esikunnankin toiminta varmasti jossain vaiheessa sitten lakkaa ja sitten se tietenkin heikentää sitten mahdollisuutta koordinoida ja johtaa siellä taistelua siellä Ukrainassa varsinkin, jos Ukraina lähtee hyökkäämään ja saa jotain läpimurtoja, jolloin pitäisi ruveta tekemään reagoimaan nopeasti ja käyttämään ilmavoimaa ja reservejä ja tämmöisiä, jos tämä johtaminen ontuu, niin kyllä se on niin kuin heikko tilanne venäläisille. Joo. No miten Venäjällä on suhtauduttu tähän Prigozhinin kapinaan? No siellä on niin kuin sanottu, että jotenkin odottava tunnelma tuntuu olevan, että siellä on tietyt asevoimien kenraalit on niin kuin ilmoittanut, että Prigozhinin pitäisi lopettaa toimintaansa ja että tässä on yhteinen vihollinen täällä ei pitäisi ruveta kapinoimaan, mutta muuten niin Venäjän johto on aika hiljaa ja ilmeisesti odotetaan sitä Putinin lausuntoa, mitä tässä tehdään. Kansalaiset ei ole juurikaan niin kuin näytä siltä, että siinä olisi reagoitu. Että sama odottelee vaan, niin kuin Venäjällä usein on, että kansa seuraa sivusta kun pajarit tappelee keskenään ja katsoo, että kukaan tässä sitten on pomona. Se pitää muistaa, että se, että Prigozhin selviäisi tässä ja pääsi jopa valtaan, joka on hyvin epätodennäköistä, niin ei se nyt välttämättä mikään yhtään parempi vaihtoehto ole kuin, että Putin jatkaa vallassa, koska Prigozhin on kuitenkin rikollistaustainen henkilö, joka on tehnyt paljon ja hänen joukkoonsa on tehnyt lukemattomia sotarikoksia ja hänen asenteensa Ukrainaa vastaan vielä osittain aika jyrkkiä, että ei se tarkoita, että tässä niin kuin rauha tulisi. Joo. No miten tiedetään, että Putin on nyt niin kuin reagoinut tähän kapinaan tähän mennessä? No toiseksi siellähän on ilmoitettu jonkin kanssa, että Putin pitäisi puheen, mutta mä en ole vielä nähnyt sitä puhetta, mutta pakkohan hänen tähän jotenkin on reagoida tähän tilanteeseen ja antaa lausuntonsa ja tukensa asevoimille tässä asiassa. Ja uskon, että hän antaa tukensa asevoimille, koska ei niin kuin tietty rajan asti Prigozhinin
Prigozhinin pullikointi on sallittu, koska on niin hyvä ukkosen johdot ja huonosti menneessä sodassa. Että Prigozhin haukkuu sotavoimien johtoja kyvyttömäksi, niin se on niin pois Putinin pussista. Tarinahan on se, että Putin tekee oikeita ratkaisuja, mutta hän alaisensa tötöilee. Mutta nyt se on niin mennyt liian pitkälle, että ei hän tätä voi sallia. Joo. No voiko Putin tehdä käytännössä tai sanoa käytännössä jotakin, mikä laukaisisi tämän tilanteen? No, mä en oikein jaksa uskoa siihen, koska se, mikä niin kuin laukaisisi varmaan Prigozhinin, että hän asettuisi Prigozhinin puolelle, mutta ei Putin sitä voi tehdä, koska asevoimat on kuitenkin tärkeä hänen vallassa pysymykseen ja Soikun ja Gerasimovin uhraaminen tässä tapauksessa, niin se olisi niin huono merkki sitten sille Putinin lähipiirille, että he eivät olekaan enää koskemattomia, vaan virheistä rangaistaan, jolloin sitten se valmius lähtee Putinia vastaan kasvaa. Joo. No viimeisimmän tiedon mukaan Wagner olisi ottanut haltuun myös Voronezhin kaupungin sotilaskohteet 500 kilometrin päässä Moskovasta. Tarkoittaako tämä, että onko Venäjä sisällissodan uhkan alla vai onko Venäjä jo sisällissodassa? No, varsinaisia taisteluja. Siellä on ollut tietoa, että Wagnerista olisi ampunut alas muutama 2-3 venäläistä sotilashelikopteria, jotka yrittivät niitä vastaan toimia. Mutta muuten ei vielä aseellisia taisteluita ole käyty. Ei vielä olla sisällissodassa, mutta sen niin kuin uhka on niin kuin merkittävä, että se voi puhjeta hyvinkin herkästi. Kyllä. No siis Putinin odotetaan siis pitävän puheen nyt tästä kapinasta ihan lähiaikoina, lähihetkinä. Mitä tältä puheelta voidaan odottaa? No niin kuin mä olettaisin, että ei tämmöistä aseellista kapinaa, niin on vaikea uskoa, että hän voisi sitä millään tavalla hyväksyä, vaan että todellisesti tuomitsee ja käskee wagnerilaisia laskemaan aseensa ja alistumaan puolustusministeriön johtoon ja asevoimien johtoon, koska se on kuitenkin semmoinen asiallinen joukko, jolla olisi tarvetta, koska tuo Ukrainan sota menee huonosti. Ja tukee niin kuin asevoimien johtoa tässä tapauksessa. Mä sain just tuottajalta tuossa korvanappiin tiedon, että Putin on siis pitänyt pienen puheen, jossa hän on maininnut, että kaikki, jotka on osallistunut tähän kapinaan, niin he joutuu vastuuseen. Miltä tämä sun mielestä kuulostaa? No se todennäköisesti vahvistaa niin kuin Prigozhinin otetta omista joukoistaan, että jos Putin niin kuin sanoo, että he on rikollisia lähtessään kapinoimaan, niin silloin he ovat jo valinneet puoleensa, että se niin kuin nostaa riskiä siitä, että tästä tulee sitten asiallinen yhteenotto. Joo. No minkälaisia seurauksia Wagner-pomolle voi koitua tästä kapinasta? No kyllä. Eihän Prigozhin tietää, että jos hän joutuu pidetyksi ja oikeuteen, niin hänen päivänsä on luetut. Että jos Venäjällähän ei ole kuolemantuomiota tällä hetkellä, vaikka sitä nyt on vaadittu ja lakimuutoksia ollaan tekemässä, että semmoinenkin pitäisi sallia. Mutta toisaalta, kun tiedetään venäläiset vankilaolot ja kohdennettu käsittely, niin ei Prigozhin siellä pitkään hengissä pysyisi missään tapauksessa. Hän tietää kyllä kohtalonsa, että hän joko taistelee loppuun asti tai sitten pakenee maasta, että hänellä on kuitenkin mittavat määrät varoja ja joukkoja Afrikassa ja muualla, niin hän voi tietenkin myös pyrkiä pakenemaan alueelta. Joo. No voiko tämä kapina olla hämäys Venäjän puolelta? Voiko tässä taustalla olla jotakin muuta kuin todellinen kapina? No mä en oikein jaksa siihen uskoa. Ukraina näyttäisi olevan vähän vielä odottavalla kannalla, että miten tämä homma menee, mutta näin mittavaan näytökseen mä en jaksa uskoa, että sillä on kuitenkin aika vahvoja viitteitä siitä, että siellä on todellakin käytetty voimaa, aseellista tappavaa voimaa, että on ammuttu alas helikoptereita ja niin edespäin. Kyllä mä luulen, että tämä on ihan aito tilanne. Joo. No, mites maailmalla on reagoitu Prigozhinin kapinaan? Onko esimerkiksi Yhdysvalloista kuulunut jotakin? No mä en ole vielä huomannut, kun tässä en kauan pitkä aika sitten vasta herättiinkin, niin en ole huomannut mitään, että maailmallakin on sama tilanne, että seurataan ja yritetään saada kuva siitä, että mitä täällä oikeasti tapahtuu ja mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja varmaan sen jälkeen sitten ruvetaan kommentoimaan, kun on selkeämpi kuva kaikilla.
Hyvä, kiitos Pekka Toveri tästä pitkästä haastattelusta ja oikein hyvää juhannusta sitten vaan sinne. Mutta katsojat voivat lukea lisää tästä aiheesta osoitteessa mtvuutiset.fi. Me seurataan jatkuvasti tätä tilannetta ja sen kehittymistä.